Miksi mä lähden Afrikkaan on, se on kenties useimmiten kuultu kysymys. Kaikki haluaa tietää, että mikä ihme se on, että sinne aina vuosi toisen jälkeen pitää lähteä. Ja lyhyt ja yksinkertainen vastaus on, että se on niin äärettömän mielenkiintoinen maanosa. Ja siellä on kulttuuria, politiikkaa, historiaa, kaikkea, mitä tällainen humanistikirjailija tarvitsee. Afrikka on siitä hieno paikka, että vaikka sä oot kuinka paljon täällä, niin se onnistuu aina yllättämään sut ja sekä hyvässä että pahassa. Tietysti kun täällä on ollut niin kuin niinkin pitkään kuin mä on and off, että 45 vuotta, niin kyllä siinä tulee tiettyä filosofisuutta, että et se muuten täällä pärjäisi, että ne, jotka haluaa, että kaikki tapahtuu täsmällisesti, niin kyllä niillä varmaan on vaikeuksia täällä. Mun oli ajatus olla tulematta Beniniin koko elämässäni. Mä olin kiertänyt Afrikkaa pitkin poikin ja Benin ja Togo oli niin pieniä maita, että mä en koskaan tullut käyneeksi kummassakaan. Mä aina lensin suurin piirtein Accrasta Nigeriaan tai eteenpäin. Sitten myin Hesarille juttuidean, että mä menisin tekemään juttua Beninin ja Togon vodun uskonnosta, eli voodoo-uskonnosta. Ja ne tykkäs ajatuksesta ja lupasi jopa maksaa voodoo-papin palkankin, tai haastattelupalkkion. Sitten siinä yhteydessä mä tulin sitten tänne ensimmäisen kerran ja Cotonouhun. Ja Cotonou oli, tää oli 1998. Sitten kun mä tulin sieltä matkalla Lomeen, mä tulin tätä kautta ja pysähdyin puskataksilla tonne Lobersiin. Siinä vaiheessa, kun mä näin tämän meren, joka oli samanlainen turkoosin värinen, niin mä tajusin, että nyt itse asiassa nyt mä oon löytänyt jotain, mitä mä oon tietämättäni kenties etsinyt pitkän aikaa, ja sellainen paikka, johon mä haluaisin niin kuin iskeä juuret ja kirjoitin samana iltana vielä kotiin vaimolle ja tyttärelle, että on löytänyt tällaisen paikan ja että missä voin olla loppuelämäni merkittävän osan sortseissa, että ja näin sitten kävikin, että siitä se lähti, ja sitten puolta vuotta myöhemmin mä olin jo allekirjoittanutkin paperin, siis täysin katteettomasti siinä mielessä, että mä olin tehnyt sopimuksen kunnan kanssa kolmen vanhan raunion vuokraamisesta tietämättä yhtään, mistä mä mahdollisesti saisin koskaan rahaa niin kuin tämän vuokran maksamiseen, saati sitten rahaa näiden raunioiden kunnostamiseen. Mä löysin täältä sen Karlin, joka oli norjalainen öljyinsinööri. Hänelle ei ollut kauheasti töitä siihen aikaan, niin hän rupesi toimimaan meidän edustajana gin tonic ruokapalkalla
Ja sitten mä rupesin rakentamaan organisaatioa Villakärryn ystäviä Suomessa ja sitten pikkuhiljaa siihen kertyi sellainen porukka, joka rupesi auttamaan ja joka kiinnostui tästä hankkeesta. Ja sitten itse asiassa niin kuin 1,5 vuotta myöhemmin pidettiin Villakärryn päärakennuksen vihkiäiset. Ja se oli uskomaton nopeus, millä se niin kuin rakennus pantiin pystyyn. Et sen takia mä olen aina ollut hirveän luottavainen afrikkalaisten työntekijöiden ja työläisten niin kuin työmotiiviin, että he kyllä halutessaan pystyvät tekemään vaikka kuinka upeata työtä. Ja mulle ei ole niin kuin pienintä negatiivista sanottavaa niin kuin heidän työmoraalistaan niin kuin kaikkien näiden 18 vuoden aikana. Liittyy mun poikani henkilöhistoriaan, eli Karoni, joka oli just vähän aikaisemmin 15-vuotiaana kuollut syöpään. Ja sitten me mietittiin tätä nimeä, niin mä jotenkin aika helposti tuli mieleen, että Villakärry voisi olla hyvä nimi. Ja sitten itse asiassa sen oikeellisuus todistui hyvin siinä mielessä, että sitten kun me oltiin annettu tämä nimi Villakärry, niin sitten vasta mun seuraavalla reisulla tänne niin paljastui, että Karo itse asiassa on joruman kieltä ja se tarkoittaa huomista ja hyvää huomista, niin se sopi siinäkin mielessä ihan hyvin. Että. Ja Afrikka oli ollut mulle kirjailijana hirveän hedelmällinen niin kuin kohde- ja aihepiiri, niin mä ajattelin, että kyllä se voisi olla niin kuin muillekin. Ja tämä tosiaan lähti alun perin siitä, että olisi tullut niin kuin sellainen kirjailijoiden tukikohta tänne, mutta sitten se tosiaan laajentui. Mä muistan, kun mä tätä ajatusta esittelin ja mut kutsuttiin sitä aamu-tv:hen Yleisöradiossa puhumaan tästä, niin ne kysyi ihan suoraan, että kun mulla oli valokuvia tästä rannasta ja näin, ja tämähän on aika paratiisillinen maisema, niin toimittajat kysyi, että kuinka mä voin kuvitella, että kuka viitti tehdä täällä töitä. Että tämähän on siis täydellinen niin kuin paratiisi lomapaikka. Mä sanoin, että kyllä mä luulen, että kyllä se varmaan muutama päivä, kenties viikko menee siihen, että siunaillaan ja pähkäillään ja ihaillaan rantaa. Mutta kyllä sitten, jos ne on kunnon luovia taiteilijoita, niin kyllä ne sitten jossain vaiheessa haluaa ruveta tekemään jotain töitäkin. Ja siinä mielessä se ajatus on toteutunut hyvin, että vaikka ihmiset tulee tänne ja täällä ei mitään niin kuin päivätyönormeja ole, niin kyllä ihmiset on ollut häkellyttävän tuotteliaita täällä. Et kukin tekee omalla rytmillään ja tavallaan ja hyvin eri tavalla, että jotkut pusaa niin kuin ensimmäisestä päivästä viimeiseen päivään niin kuin non-stop ja jotkut sitten kerää materiaalia mieleen ja sitten tekee vasta kotiin palattua, mutta siis tämä on ollut pääsääntöisesti äärettömän tuottoisia kyllä nämä meidän stipendiaatit ja taiteilijat. Että kyllä kyläläiset ihmetteli, että mitähän noi oikein tekee, miksi ne tulee tänne ja noin, kun ne jotkut näyttää
on vähän siltä, niin kuin olisi tekevinään jotain, ja jotkut taas näyttää siltä, että ne ei tee niin kuin mitään, että mikähän tämä kysymys on, mutta kyllä se on sitten pikkuhiljaa selvinnyt, ja sitten tietysti se siinä auttoi paljon se, että tuli muusikoita ja tanssijoita ja muita, jotka sitten teki yhteistyötä näiden meidän stipendiaattien kanssa, ja siitä se tietoisuus ja levisi sitten, ja myöskin levisi se ajatus, että kuinka kulttuuriyhteistyötä tehdään. Koko henkilökunta on täältä paikan päältä, että, ja meillä on kaikki nämä 17 vuotta ollut suurin piirtein sama henkilökunta, että vaan 2-3 ihmistä on vaihtunut ja muut kaikki on pysynyt, että mikä on tietysti aika hyvä ajatus. No joo, tässä on itse asiassa kaksikin rakennusta tullut näiden alkuperäisten raunioiden jälkeen. Toinen oli paljon lisätilaa, museotilaa ja näyttelytilaa. Että se oli ensimmäinen niin kuin pitkän ajan jälkeen niin kuin uusi rakennus. Ja sitten nyt juuri parin päivän päästä toukokuussa 2017, niin sen rinnalle on tarkoitus vihkiä, tai on rakennettu ja vihitään käyttöön laboratorion rakennus, josta on tulossa aikaa myöten sitten Villakaron tutkimuskeskus. Monsieur le ministre de la Santé publique et des affaires sociales ou son représentant, Monsieur le ministre des affaires étrangères. Ja se on sitten niin kuin meidän uusin hanke, joka avaa aivan uudet näkymät ja mahdollisuudet Villakaron kansainväliseen yhteistyöhön. Le meilleur succès possible. Se on lääketieteellinen tutkimuskeskus, jossa itse asiassa ensi kesänä, eli kuukauden päästä suurin piirtein, ruvetaan suorittamaan suurta rokotetutkimusta, jossa tutkitaan Ruotsissa kehitettyä turistiripulirokotetta. Ja jos se paljastuu kun tehokkaaksi, niin siitä on tarkoitus sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä kehittää kunnon ripulilääke, joka sopisi myös afrikkalaisille lapsille, koska ripuli on itse asiassa Afrikassa aikamoinen lasten tappajatauti. Sellainen pieni kodin ja tutun maiseman tunne on, vaikka tämä on vaarallista sanoa, koska mä luulen, että afrikkalaiset inhoa sitä, että eurooppalaiset tulee sinne jotkut hyvinkin lyhyen kokemuksen jälkeen ja julistavat, että tämä on kuin kotiin tulisi. Ja sen takia tätä ilmausta pitää käyttää hyvin varoen, mutta kyllä mulla on sellainen fantastisen upea tuttuuden tunne, kun mä sinne pääsen ja saavun paikalle.